Morjesta pöytään ja tervetuloa jälleen keskiympyrän seuraan. Tällä kertaa keskiympyrässä puhutaan paljon Italiasta, Italiaan liittyvistä asioista, italialaisen futikseen ja kulttuuriin liittyvistä asioista, mutta totta kai myöskin Suomesta. Otetaan ensimmäiseksi vieraaksi tähän tämänkertaiseen jaksoon Lauri Alamyllymäki, hän joka palasi Venetsiasta takaisin Suomeen, takaisin Ilveksen paitaan ja tekee nyt jälleen uutta tulemista, uutta nousua hakee uralleen tuon vakavan polvivamman jälkeen, jonka mies kärsi tuolla Italiassa ja on sitä nyt kuntouttanut pitkään. Nyt kaikki näyttää hyvältä, mutta toivotaan myöskin ja koputetaan puuta, että Alamyllymäen tuleva kausi Ilveksessä on menestyksekäs. Toinen vieras, joka tänään meillä on mukana, hän on niin ikään Italiasta, tai no, suomalaispelaaja tietenkin, mutta Italiaan siirtynyt AC Milanin paitaan. Miettikää, AC Milanin hyökkääjä tänään vieraana nimittäin. Oona Sevenius, hän siirtyi tosiaan vuodenvaihteessa Italiaan ja hän on tänään mukana kertomassa kokemuksia ensimmäisistä viikoista, ensimmäisestä kuukaudesta, jonka hän on Italiassa ja AC Milanin paidassa viettänyt. Mutta otetaan tähän alkuun ensin Lauri Alamyllymäki. Hän siis palasi Ilves-paitaan, teki uuden debyyttinsä nyt Liigacupin ottelussa Hakaa vastaan kuluneena tai menneenä viikonloppuna, kun tätä nauhoitetaan. Ja siinä pelasi noin 15 minuuttia, sai vähän tuntumaa uuteen Ilves-joukkueeseen siinä samalla. On treenannut nyt muutaman viikon Ilveksen kanssa. Annetaan miehen itse kertoa, missä tällä hetkellä mennään ja miltä tuntuu olla takaisin Tampereella. Lauri Alamyllymäki, tervetuloa keskiympyrän vieraaksi. Mikä on tämmöinen maanantai-illan meininki Tampereella? Kiitos, kiitos. Ei, hyvä meininki. Tuossa vähän kootaan kalusteita vielä ja tuommoista, että ei mitään, ihan hyvä meininki. Kyllä, niin tosiaan nyt mies palasi Italiasta takaisin Tampereelle ja siellä on niin kuin ihan kirjaimellisesti asettuminen tällä hetkellä, niin se on vielä käynnissä vai? Joo, nyt alkaa olemaan hyvässä vaiheessa, että loppusuoralla sen puolesta. Että. Kyllä. Kyllä. Hei, no jos nyt aloitellaan siitä, että tuossa viikonloppuna teillä oli Liigacupin matsi ja siellä mekin nähtiin siinä pikaisesti ennen ottelua pääsit pitkästä aikaa pukemaan se Ilves-paidan päälle, niin minkälainen fiilis ottelusta jäi? Toki tappio varmasti se on semmoinen asia, mikä ei ikinä tyydytä, mutta miltä se oma peli tuntui, kun siinä toisella jaksolla kehiin tulit? No kyllähän se tietysti niin kuin päällimmäisenä jäi mieleen niin kuin pettymys siitä matsista, mutta sitten täytyy niin kuin katsoa just isoa kuvaa niin kuin sekä joukkueena ja sit itse, että nyt kuitenkin niin kuin, kyllä se huomasi, että pitkä tauko on niin kuin peleistä, että yli puoli vuotta viimeistä pelistä, niin kyllä sen huomasi itse, mutta sitten joukkueella mun mielestä kuitenkin ihan hyvä esitys ja tulos tietysti niin kuin harmittaa ja niin kuin se miten se peli meni, mutta koitetaan ottaa tässä kohtaa niitä positiivisia mukaan ja sit kehittää niitä muita juttuja. Kyllä. No sulla tosiaan nyt niin kuin paluu Italiasta tuttuun ympäristöön, niin jos vertaat siihen edelliseen kertaan, kun olit Ilveksessä, niin mikä on muuttunut? Kyllähän siellä kuitenkin muutoksia on tapahtunut, joukkoja aika erilainen ja päävalmentajakin on eri, vaikka onkin sulle entuudestaan tuttu kaveri, niin miten sä vertailisit nyt tätä nyky-Ilvestä siihen, kun lähdit? No muuttunut on ehkä niin kuin ainakin se tavallaan päivittäinen rutiini Pirkkahallissa nyt varsinkin tässä talvella, niin on niin kuin semmoinen selkeä, tai oli silloinkin selkeä ohjelma tietysti, mutta niin kuin nyt on muuttunut, että syödään lounas siellä ja se niin kuin tekee siihen semmoisen erilaisen twistin, että ollaan niin kuin paljon yhdessä siellä eikä lähdetä mihinkään välissä treenien välissä pois, että se on muuttunut ja on niin kuin selkeästi tehdään niin kuin, ja varmasti organisaatio on niin kuin mennyt tai Ilves eteenpäin niin kuin pitääkin mennä, että niin kuin monissa tuommoisissa kentän ulkopuolisissakin jutuissa ja tuolla, että on niin kuin, kyllä on ollut
en sano yllättynyt, mutta positiivisesti niin kuin, positiiviset fiilikset on jäänyt nyt alusta ainakin. Kyllä. No tosiaan jos miettää tota prosessia sun siirto Venetsiasta takaisin Ilvekseen, niin tosiaan päädyitte siihen, että sopimus puretaan nimenomaan Venetsian kanssa. Et oliko jossain vaiheessa mahdollisuus, että olisit niinku esimerkiksi jatkanut vielä siellä kirjoilla ja tullut lainalle Ilvekseen, vai oliko jotenkin molemmin puolin selvää se, että se sopimus puretaan? No siis sillä tavalla, joo, että ei siinä varmaan niin kuin itsellä olisi ollut varmaan, eikä varmaan heillekään, niin kuin, että oli niin kuin se paras ratkaisu, että sitä niin kuin jonkun aikaa siinä niin kuin painittiin, että miten se täytyy tehdä, että jotain muuta tarvii löytää, että se niin kuin kävi selväksi tuossa syksyn aikana muuten, että ja sit sitä niin kuin koitettiin saada, niin kuin, ja itse varsinkin niin kuin, halusin niin kuin, että päästä sit kun lähestyi pelikunto, niin tietää, että on joku paikka, missä niin kuin annetaan reilu mahdollisuus, että ollaan, että se niin kuin oli selvä. Ja sitten se oli niin kuin lopulta sitten tosiaan niin kuin se, että onko se laina vai pysyvä siirto, niin se oli sitten vaan semmoinen niin kuin käytännön asia siinä. Että. Mm. Oliko Ilves semmoinen niin kuin ainut varteen otettava vaihtoehto, oliko se sulla tavallaan niin kuin, no voisin kuvitella, että muitakin vaihtoehtoja oli kyllä, mutta niin kuin, oliko se sulla päällimmäisenä mielessä heti, että Ilves on se, minne haluat siirtyä ja haluat palata? No joo, oli siis sillä tavalla joo, että varsinkin niin kuin tässä kohtaa, että sitten että ulkomailta oli niin kuin jotain, mutta ei ehkä mitään ihan niin ihmeellisiä paikka olisi ollut, ja sit niinku tosi semmoisia niinku ison riskin niinku, ja tavallaan ei edes välttämättä Suomen sarjaa niinku 50-50 ja tolla, että tavallaan siinä kohtaa niinku ehkä kävi ilmi, että se on niinku paras tulla tavallaan ton polven takia ja oman niinku tilanteen takia, missä on nyt, niin semmoinen, että saa just sen semmoisen niinku tavallaan työrauhan ja silleen, että kausi alkaa vasta huhtikuussa sitten niinku sarja ja se sopii niinku hyvin tähän tilanteeseen ja muuta, että kyllä se sitten niinku lopulta oli sitten selkeä niinku kaikki asiat punniten, niin että Ilves on sitten se oikea vaihtoehto. Kyllä. Minkälaisena steppinä sä koet on niinku tässä vaiheessa sun uraa, jos niinku mietitään, että välillä tuntuu, että niinku siinä vaiheessa, kun pelaaja siirtyy ulkomaille, niin vaikka siellä ei kaikki menisi niin kuin pelaaja olisi halunnut, niin silti joskus tulee semmoinen fiilis, että niin kuin väkisinkin pelkästään sen statuksen, sen ulkomailla pysymisen ja sen statuksen takia siellä halutaan pysyä. Ja sitten puhutaan aina tästä niin kuin jotain, että no niin, että nyt tullaan niin kuin maitojunalla takaisin tai tämmöistä, niin kuin jengi huutelee tuolla, niin minkälaisena steppinä sä niin kuin tässä kohtaa uraa koet tämän siirron Ilvekseen? No en mä itse ainakaan niin kuin silleen ihan hirveästi anna ajatusta silleen, että mitä joku muu ajattelee silleen, että se, niin kuin, se että mikä oli niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin, että kaikki pitää aina mennä se niin kuin sillä tiedolla, mikä on siinä hetkenä, ja nyt se oli niin kuin, tässä kohtaa se oli tämä, ja sillä tavalla niin kuin ei mulla totta kai se on niin kuin selkeää, että, tai niin kuin itsestään selvää, että olisi toivonut, että asiat olisi mennyt toisiin ja paremmin, mutta sitten taas toisaalta en mä niin kuin silleen, ei mulla ole semmoista, että mä katuisin jotain, että mä olisin jättänyt tekemättä tai jotain, että kyllä mä niin kuin kaikki ne tein, ja sitten ei vaan niin kuin, ei pysynyt tavallaan kroppa sit siinä niin kuin kunnossa, ja sitä on mietitty, kaikki mahdolliset on niin kuin laitettu. On tuossa ollut aikaa miettiä, että mitä kaikkea olisi voinut tehdä, mutta sit tullut, että aina antaa kaikkensa, ja sitten mennään sillä tiellä, mikä on, ja se on sitten niin kuin, nyt silleen hyvällä fiiliksellä tuun takaisin ja on tullut. Että. Niin, ja se oikeastaan, mikä on mun mielestä kiva huomata tavallaan, on se, että tämä ei ole sellainen sopimus. Toki ainahan niin kuin sopimukset, vaikka tehtäisiin pidempi sopimus, niin se ei tarkoita tavallaan sitten kuitenkaan mitään. Se nähdään tuosta sun niin kuin Venetsia-sopimuksesta, mutta se just, niin kuin mikä oli kiva huomata, niin on se, että
sulla on nyt 2 vuoden sopimus Ilvekseen, sä sitoudut Ilvekseen myöskin, että tämä ei ole tämmöinen, niin kuin, että nyt laitetaan niin kuin mies kuntoon ja sitten lähdetään saman tien pois. Mm. Joo, siis silleen niin kuin varmasti miten niin kuin sitäkin mietittiin ja sillä tavalla, että se on niin kuin myös Ilvekselle niin kuin, ja mulle niin kuin hyvä ratkaisu toi ja sit kuitenkin on niin kuin se tiedossa, että sitten niin kuin, jos kaikki menee hyvin, niin sitten aina voi neuvotella sopimuksen kesken, jos joku toinen seura haluaa ulkomailta. Se on, niin kuin, se on aina siellä taustalla, mutta en mä sitä niin kuin silleen mietin, että nyt on vaan niin kuin sanoit, niin nyt on niin kuin täysin sitoutunut niin kuin Ilvekseen ja tekeen kaikkeni tässä ympäristössä ja sitten niin muita juttuja myöhemmin. Kyllä. Millä tavalla sä nyt sitten jos katsotaan taaksepäin, niin miten sä kuvailisit tätä sun niin kuin muutamaa vuotta Italiassa? Tosiaan niin kuin sanoitkin tuossa jo, niin oli se paha polvivamma ja sitten myös vaikka olitkin tai aloit ole kunnossa, niin sitä vastuuta ei sitten kuitenkaan niin paljon tullut, mitä varmasti olisit toivonut ja halunnut. Niin, ja sitten taas toisaalta, niin voisin kuvitella, että ei se nyt pelkkää niin kuin pettymystäkään se 2 vuotta. Kyllä se varmasti on niin kuin hyvällä tavalla myöskin opettanut. Joo, no siis niin se oli niin kuin periaatteessa heti alusta, niin kuin siinä kun mä menin, niin treenasin marras-joulukuun silloin 2020 niin kuin, ja niin kuin Venetsian mukana. Joo, ja sitten sopimus alkoi vasta niin kuin tammikuusta, että silloin oli niin kuin pelilupa ja muuta. Ja sitten se meni niin kuin siinä heti tavallaan se ensimmäinen polven vamma tuli siinä niin kuin heti tammikuun puolessa välissä tai jotain siinä, että se meni siinä ja sitten se kevät aika lailla niin kuin sen kanssa ja sitten että siinä oli sellaista niin kuin, että kokeiltiin ja ehkä vähän liian aikaisin ja sitten se ei kestänyt ja muuta niin kuin, ja sitten se toinen operaatio silloin kesällä niin kuin heinäkuun lopussa ja sitten siinä meni se toinen puoli vuotta ja sitten siitä niin kuin silloin tavallaan tasan vuosi sitten oli niin kuin silleen samantyyppinen, että alkoi olemaan kunnossa ja niin kuin piti päästä pelaamaan. Sitten menin lainalle sinne Triestinaan ja se oli niin kuin hyvä ratkaisu. Se oli varmaan, jos puhuit, että ei ollut niin kuin pelkkää tai niin kuin kiva, että miten silloin alussa helmikuun ajan pystyi niin kuin pelaamaan ehjänä periaatteessa ne helmikuun pelit ja tuli vastuuta ja oli niin kuin, että no niin, nyt niin kuin päästään ja sit tavallaan tuli uudestaan niin kuin, silleen niin kuin puskista tai yllättäen niin kuin se rupesi oireilemaan se polvi ja sitten se oli semmoista niin kuin, tavallaan aina niin kuin selviytymistä seuraavaan peliin ja sitten katsottiin, että no poljetaanko pyörää viikkoa ja sitten puoli tuntia viikonloppuna jos irtoaa silleen, että se meni vähän semmoisella niin kuin, ja tiedettiin, että okay, tämä ei ole niin kuin pysyvä ratkaisu, mutta siinä kohtaa alkoi niin kuin kauden loppu lähestyä ja oli niin kuin, että oli niin kuin, tarvittiin kaikki jotka pystyy antaa niin että se oli niin kuin ihan hyvä, että sitten tietysti niin kuin, sitten kesällä muuttui niin kuin aika paljon siellä tai ei aika paljon vaan kaikki siellä Triestinassa ja sitten se niin kuin siinä kohtaa ehkä meni vähän sitten silleen niin kuin, tuli semmoisia yllättävämpiä mutkia matkaa myös ja tollaan, että. Kyllä. No jos vielä muutama sana puhutaan siitä polvivammasta, niin onko se tällä hetkellä semmoinen, joudutko sä sitä vielä niin kuin miettimään tai huomaat sä niin kuin sen vaikutuksen sussa jollain tavalla? No siis nyt täytyy niin kuin, nyt olla niin kuin hyvällä tiellä tavallaan tässä niin kuin viimeinen pari-kolme kuukautta silleen on, niin kuin, on saanut käynyt niin kuin monessa eri paikassa sitä näyttävässä ja nyt on niin kuin semmoinen ohjelma ja se täytyy tavallaan koko ajan pitää tuossa niin kuin mukana ja sen ehdoilla niin kuin tässä aluksi mennä, että niin kuin se ja sen tiedostaa Ilves myös ja niin kuin oli tiedossa, että ei niin kuin voi tehdä niin, että tavallaan ehkä sitä samaa mikä tasan vuosi sitten, että niin kuin 0-100 niin kuin täysiä ja kaikki pelit heti ja tuolla, että mut tosi niin kuin hyvä niin kuin ja niin kuin luotto on ja niin kuin tuntuu hyvältä ja niin kuin ei tietenkään niin kuin jos ei olisi niin kuin hyvässä kunnossa, niin ei varmasti laittaisi kentällekään tai niin kuin otettaisi mitään riskejä silleen, että
Miten sitten tavallaan nyt tommonenkin vamma ja sitten kun se välillä se niinku tavallaan kaikki on ok ja sitten tuleekin yhtäkkiä takapakki ja tolleen, niin mä voisin kuvitella, että se on niin kuin pääkopalle aika raskas tommonen, että se kestää niin pitkään se kuntouttaminen ja sitten tavallaan kun siitä ei meinaa millään päästä eroon, niin miten silleen niin kuin, miten sä oot pystynyt itse päässä käsittelee tota asiaa. No on, se kyllä sitä nyt on niinku siihen silleen niinku varmasti niinku kehittynyt paljon siinäkin, että totta kai on niinku ollut niinku silleen niinku vaikeita hetkiä sen kautta, tai silleen just vaikea niinku hyväksyä sitä ja sillä lailla, että kun se ei ole semmoinen selkeä, että luu on poikki ja se luutuu 4 viikkoa ja sitten se on ok, tai mikä, että sä et tiedä niinku, mutta tosiaan niin ei siinä niinku oikein osaa sanoa. Kai sitä vaan sitten niinku oppii. Kyllä. Oliko sulla silloin, kun sä Italiaan lähdit ja siirryt uuteen seuraan ja täysin niin kuin uuteen kulttuuriin, mikä on hyvin erilainen kuin Suomessa niin kentällä kuin kentän ulkopuolella, niin tuliko sulla tavallaan mitään semmoisia yllätyksiä siinä, mihin et ennakkoon osannut ehkä varautua? No ei hirveästi, niin kuin, tietysti yllätyksiä nyt siinä niin kuin ehkä siinä kulttuurissa ja sillä tavalla, että sen tiesi, että se on erilainen, mutta se on aina varmasti niin kuin, sit yllätys niin kuin, niin kentän ulkopuolella kuin sitten niin kuin tietyt toimintatavat, mutta nopeasti siihen niin kuin pääsee sillä tavalla, varsinkin siihen joukkueen niin kuin, niihin futistoimintaan, siihen niin kuin pääsee nopeasti sisään, että okei, reenataan tähän aikaan ja syödään tähän aikaan. Niin kuin, semmoiset jutut, että niinku niihin sitä aika nopeasti saa niinku kiinni ja tolla, että ei silleen niinku, että kyllä mä niinku suht hyvin mielestäni jo niinku tiesin, että minkä tyyppistä tulee olemaan ja tolla, että aina on tietysti jotain juttuja, mitä tulee puun takaa. Kyllä. No, jos mietitään sitten vielä Venetsiaa kaupunkina, niin kuin kaikki tietää, se on semmoinen kaupunki, joka ei ehkä ole kuitenkaan se kaikkein tunnetuin jalkapallosta, että se on melkein sitten kaikesta muusta, ja sitten se turismi on niin vahvasti läsnä, ja kaikki tommonen, niin miten sä koit niin kuin jalkapalloilijan arjen tavallaan siellä Venetsiassa, oliko se niin kuin, millaista se oli? No se oli se tavallaan ei ole niin läsnä siinä niin kuin arjessa se itse Venetsia, koska suurin osa niin kuin, tai itse asiassa kaikki ainakin silloin kun mä olin, taisi olla yksi pelaaja, joka asui itse asiassa Venetsiassa niillä saarilla, että sitten niin kuin, muut asuu siinä Mestressä niin kuin mantereen puolella ja sitten harjoituskeskus on Mestressä ja kaikki päivittäinen toiminta, että sitten tietysti stadion on siellä niin kuin, sit itse siellä Venetsiassa siellä viimeisillä saarilla siellä niin päädyssä, että ei silleen niin kuin, silleen se arki niin kuin hirveästi niin kuin vaikuttanut se Venetsia, se mielikuva Venetsiasta, ne kanaalit ja muut, niin se ei ollut niin kuin se päivittäisessä jutussa mukana kyllä. Mutta voisi kuvitella, että ei se haittaa siinä, että kun sitten tulee semmoisia hetkiä, että haluaa niin kun, tuulettua ja ottaa niin kun aikaa pois jostain muusta kuin futiksesta, niin sitten sulla on semmoinen kaupunki ja ne kaikki nähtävyydet siinä, niin. Joo, kyllä se niin. Joo, kyllä tuli niin kuin monesti siellä niin kuin lyhyt matka tosiaan siitä on, niin se on kyllä ihan hieno ja se oli ihan kokemus kyllä, varmaan hauskimpia kokemuksia, jos jotain korona-aika oli tietysti silloin just kun sinne meni ja monella tavalla ikävä, mutta se oli niin kuin kyllä aika jännä kävellä siellä, kun siellä ei ollut ketään niin kuin turisteja, tuli ihan niin kuin tyhjässä jossain elokuvalavasteissa olisi kävellyt, kun ei ketään, niin kuin kaikki semmoiset tunnetut paikat ja muuta, ja sitten verta siihen, mitä se oli sitten siinä ehkä jo niin kuin 22 keväällä tai silloin, niin ihan täynnä turisteja, että näen niin kuin etees, että se on kyllä aika kontrasti oli se.
ihan varmasti. No mitäs nyt sitten, kun sinne on Venezia on siirtynyt tässä viime vuosien aikana ja siellä on ollut muitakin suomalaisia, Jorosta Mäenpäätä nyt viimeisempänä Pohjanpaloa tietysti, niin oliko teillä niin kuin, pidittikö te suomalaiset siellä jotenkin yhtä kuin kun säkin olit siellä, vaikka sä, et, niin kuin, sä olit myöskin sitten Triestinassa, mutta silloin kun olit siellä Venetsiassa, niin tuliko suomalaisten kanssa vietettyä aikaa? Joo, no silloin kun mä olin, niin silloin oli Niki vaan, että että toi Joranen ja Pohjanpalo tuli sitten myöhemmin, mutta joo, Nikin kanssa asuttiin itse asiassa se, niin kun asuttiin ihan niin kun naapureina tai siinä alapuolella asuivat heidän perheensä ja oltiin niin kun paljon tekemisissä kyllä, että se oli kyllä mukava semmoinen kommuuni, siinä oli pari muutakin pelaajaa siinä asui niin kun samassa, niin se oli kyllä ihan hyvä ja mukava. Mukava oli niinku hei tutustua ja varmasti silleen niinku saada semmoista apua tai niinku olla kaveri, jolle puhua suomea ja muuta, niin silloin kun ei mennyt ihan niin nappiin, niin se oli ihan mukava. Kyllä. No nyt jos vielä tälleen näin jälkikäteen mietit, vaikka sanoitkin jo tuossa aiemmin, että aina kun päätöksiä tehdään, niin niitä tehdään sen tiedon valossa, mitä on, mutta nyt kun voi vähän jälkiviisastella, niin oliko tämä siirto Venetsiaan sun mielestä oikea steppi kuitenkin sun uralla, vai sulla oli ehkä siinä kohtaa olisi ollut jotain muitakin vaihtoehtoja? No siis oli. En mä oikein keksi mitään syytä niin kuin, tai niin kuin sitä, että miksi se ei olisi ollut, että en mä tiedä, varmasti ikinä tiedä, niin kuin, olisiko polvi mennyt reeneissä jossain muussa paikassa heti, niin. Heti tai niin kuin silleen, että niin kuin, olisihan se, niin kuin, jos siellä niin kuin, olisi sujunut ja mennyt, niin kuin, ollut kunnossa ja pelannut, niin sit se olisi ollut niin kuin, loistava paikka olla, että sitten taas kun ei suju ja muuta, niin sitten se no varmaan muuallakin, mutta sitten ei ehkä ole niin kiva paikka, mutta niin kuin en tiedä. Spekulointia ei. Näin ei se oikein. Kyllä. Miten sitten jos vielä pelit lähtee Ilveksessä menee hyvin, niin ihan varmasti tulee myöskin sauma jossain vaiheessa lähtee uudestaan ulkomaille, niin nyt kun sulla on tavallaan niin kuin tieto siitä ja sä oot muutaman vuoden ulkomailla ollut, niin tekisit sä jotain toisin, mitä sä oot nyt tehnyt tavallaan, tai nyt teit? No en kyllä varmaan niin kuin tekisi, tai niin kuin sanoin, niin ei ole niinku jäänyt siitä niinku mulla itellä on niinku sillä tavalla niinku tiedän tehneeni sen mitä pystyn ja et sillä tavalla ei ole mitään semmoista isoa että niin en tiedä, jotain voi olla jotain ihan pieni juttu, mutta ei tule mieleen niinku nyt mitään semmoista niinku ainakaan mitään semmoista isoa, että okei, toi olisi pitänyt tai jotain niinku muuta. Tänne tuli myös chattiin tuli kysymys vielä tähän samaan aiheeseen liittyen. Meidän vakiokuulija Niti kyselee täällä, että näetkö joskus tai koetko, että paluu Italiaan voisi olla mahdollinen tulevaisuudessa? Ja jatkokysymys, että oliko se arkielämä ja muu semmoinen sun oma maku? No siinä mielessä miksei, että ainakin kieli niin on hallussa ja sille, että se helpottaa niin kuin varmasti helpottaisi siinä tapauksessa, että versus tuohon niin kuin ensimmäiseen kertaan kun meni, että sitä en osannut silloin, että jos se on semmoinen asia, mitä olisi tehnyt toisin, niin ehkä vetää nopea kielikurssi ennen, mutta se niin sitten arkielämä muuten, niin tykkäsin kyllä, ei ole mitään niin kuin aika, tietysti itsehän sen tekee niin kuin sen arjen silleen, että semmoiseksi, miksi haluaa aika paljon, että ei kyllä mitään valittamista, että ja ihan kivoissa kaupungeissa tosiaan sai asua, niin ei mitään valittamista siinä mielessä. Kyllä. No nyt varmasti voisin kuvitella, että Ilves-kannattajat on äärimmäisen iloisia, että he on saanut sut takaisin Tampereelle ja Ilveksen paitaa ja muistaa sun monet ottelut ja monet maalit, mitä oot keltaisessa paidassa iskenyt menneinä vuosina. Niin onko nyt
sama Lauri Alamyllymäki palannut Ilvekseen kuin lähti, vai mikä on muuttunut nyt parissa vuodessa? No, sillä tavalla sama, mutta toivottavasti vielä vähän parempi. Että ei varmaan mitään semmoista niinku isoa massiivista muutosta tai mitään ihmeellistä ole sillä tavalla, mutta et toivottavasti niinku parempi versio vielä. Osaatko sanoa, mitkä olisi sellaisia ihan konkreettisia asioita, missä olisi niinku kehitystä tapahtunut Italian vuosina? Toki varmaan ainakin yksi on semmoinen kärsivällisyys ton niin kuin toipumisen, loukkaantumisesta toipumisen myötä. Mutta. Kyllä. Joo, siinä on niin paljon tietysti just tuon silleen niin kuin henkisellä puolella tai tämmöisellä puolella varmasti. Ja sitten niin kuin on, kyllä mä uskon, että semmoinen, niin kuin, no siellä oli tosi, niin kuin, tosi taktista ja semmoista niinku voittoa oli niinku kaikki kaikessa siellä niinku Italiassa tosi paljon, että tota niinku semmoisia ehkä niinku semmoisia juttuja voi tuoda niinku mukana ja niinku ehkä kehittynyt niissä, että ja sitten semmoinen niinku vielä semmoinen niinku vaatimustaso ja kaikki niinku mitä muiltakin ehkä niinku vaatia treeneissä ja niinku semmoista tiettyä niinku esimerkkiä ehkä niinku näyttää nuoremmille ja muuta, että tuolla, niin, en tiedä, ehkä jotain sellaista. Kyllä. No nyt jos katsotaan tätä teidän tämän kauden joukkuetta tai alkavan kauden joukkuetta, niin se on tosiaan hyvin erilainen, jos verrataan siihen, minkälainen se oli, kun lähdit Ilveksestä, niin minkälainen porukka teillä on sun mielestä nyt tälle alkavalle kaudelle rakentumassa? Mun mielestä hyvä porukka, että tota, niin kuin tiivis ja niin kuin semmoinen niin kuin, no hyvä tekemisen meininki, tämmöisiä kliseitä, mutta oikeasti niin kuin tuntuu, että on, kaikki on niin kuin sillä tavalla samalla sivulla ja niin kuin ja valmennuksen kautta ja niin kuin, että on niin kuin tehdään asioita niin kuin sille aika järjestelmällisesti ja niin kuin kaikki niin kuin ostaa sen jutun ja sitten on tietysti paljon hyviä pelaajia ja tota, kyllä mä uskon, että on niinku hyvät mahdollisuudet nyt jo niinku mun mielestä parempia niinku vertaa vaikka tai niinku noita pelejä, niin esimerkiksi just Hakaa vastaan, niin okei, tulos oli huono, mutta sitten sen niinku ehkä just se siitä, mitä sanoin siitä joukkueesta, että se ostaa sen jutun, niin niitä asioita, mitä harjoiteltiin vaikka niinku viikolla, niin mun mielestä tehtiin niitä asioita aika hyvin tuossa Hakapelissä ja sit tarvii vaan niinku rakentaa koko ajan siihen päälle ja uskoa siihen, että se niinku että tulee ne tulokset, että ei saa niinku tai niin pitää uskoa siihen juttuun, mutta kyllä mä luulen, että ihan niinku hyvä juttu voidaan saada aikaiseksi tuossa. Kyllä. Tuossa muutamia viikkoja sitten oli tosiaan päävalmentaja Toni Kalli oli vieraana tässä keskiympyrässä ja hän sanoi siinä, että Ilvekselle tulee olemaan todella tunnistettava pelitapa ja Ilves tullaan hyvin tunnistamaan nyt alkavalla kaudella, niin osaat sä avata niitä juttuja, että minkälaisia asioita me tullaan Ilvekseltä näkee kentällä ja mitkä on ehkä niitä tunnistettavia asioita? No varmaan se ainakin niinku semmoisena isoimpana teemana niinku laajempana, niin se, että halutaan olla niinku tosi aktiivisia niinku sekä pallon kanssa että ilman, että niinku pyritään mennä eteenpäin ja riistää palloja ylhäällä ja olla niinku pelata semmoista niinku aktiivista futista, että se on varmasti niinku se semmoinen avainsana niinku tällä hetkellä ja sit tietysti eri juttuja, että sitten täytyy niinku sitä hioa niinku siihen sisälle, mutta se on varmaan se niinku kantava teema tai semmoinen, mitä tullaan näkemään. Kyllä. No, jos tosiaan mietitään tommosia nimiä, mitä teidän joukkueessa on, nostetaan sut ja sitten nostetaan siihen keskikentälle toinen tämmöinen Veikkausliigan yksi parhaimmista pelaajista, jopa tämmöinen Veikkausliigan legenda Petteri Pennanen. Voisin kuvitella, että teidät kaksi kun lyödään samaan aikaan kentälle siihen keskikentälle, mitkä ne roolit sitten ikinä onkin, niin varmaan aika kiva tuommoisen kaverin kanssa päästä siinä keskikentällä pelaamaan.
Todellakin, joo, odotan innolla, että nyt on niin kuin viikon ollut niin kuin harjoituksessa mukana ja odotan kyllä innolla, että pääsee enemmän harjoituksessa ja peleissä sitten niin kuin loppujen lopuksi niin kuin tekee, että on kyllä niin kuin loistava pelaaja. Kyllä. Oletteko te puhunut vielä kuinka tarkasti siitä sun omasta roolista siinä tai mikä se pelipaikka tulee olemaan, että nähdäänkö sua laidalla vai onko sä siinä enemmän kasipaikalla tai onko siitä ollut vielä mitään tarkempaa? No kyllä mä luulen, että se varmaan niin kuin löytyy siitä niin kuin keskeltä kuitenkin, että sitten niin kuin siinä on varmasti jotain hieno säätöä niin kuin voi tulla ja muuta, mutta että ehkä niin kuin keskellä joko ylempänä tai alempana tai niin kuin se tie, mutta todennäköisesti siinä kuitenkin. Että. Kyllä. No varmaan, niin kuin tässä nyt ollaan sun kanssa puhuttu, niin iso teema tälle alkavalle kaudelle on se, että mies saadaan niin kuin 100-prosenttiseen kuntoon ja pysytkin myöskin kunnossa, mutta onko jotain semmoisia muita konkreettisia asioita, mitä haluat kehittää nyt alkavalla kaudella, vai onko se klassinen, että kaikki osa-alueet? No niin, kyllä se nyt pääpaino on just siinä, että pääsee niin kuin tekemään, että niin kuin varmasti kaikkia niin kuin fyysisen puolen asioita, niitä on, ne on varmasti niin kuin kehittynyt ja tuossa niin kuin niihin isompaa huomioon niin kuin kiinnittää ja sitten niin kuin sen, että ollaan vielä niin kuin aikaisessa vaiheessa, vaan tosiaan viikon ollut, että se just tämä kaikki niin kuin rooli ja joukkoja ja miten me joukkoina lähdetään, niin se varmasti myös niin kuin määrittää sitä, että minkä tyyppisiä niin kuin asioita, mutta että tärkein on niin kuin se, että pystyy harjoittelemaan niin kuin täysiä harjoitusviikkoja ja muita saa alle ja mä uskon, että sitä kautta löytyy taas se semmoinen niin kuin hyvä meininki ja itseluottamus myös ja semmoinen sitten, kun saa niin kuin minuutteja alle. Nyt kun oot tässä teidän joukkuetta nähnyt ja tutustunut uusiin kavereihin, niin mitä sä uskot, mikä tulee olemaan se tämän kauden tavoite? Niistä ei varmaan vielä sovittu, mutta varmaan sulla joku ajatus on. No niin, kyllä tietysti niin kun ajatus on se, että niin kun, kyllä mä ainakin omasta mielestäni me niin kun lähdetään tavoittelemaan europaikkaa, että se on varmaan semmoinen niin kuin hyvä tavoite niin kuin asettaa, että enkä näe niin kuin syytä, että miksei voitaisi niin kuin sitä saavuttaa, että totta kai se vaatii niin kuin paljon töitä meiltä ja niin kuin täytyy pelin kehittyä ja meidän pelaajana kehittyä, mutta se on varmasti semmoinen niin kuin targetti ainakin itselle niin kuin, mitä odotan meidän joukkueelta. Hyvä. Hei, mä päästän sut kohta jatkaa huonekalujen kasaamista, vai mikä se olikaan se tän illan teema siellä kotona, mutta mä haluan vielä kysyä sulta, että meillä on kohta sun jälkeen vieraana Oona Sevenius, joka siirtyy AC Milanin organisaatioon nyt tässä vuodenvaihteessa, tuommoinen nuori 18-vuotias futaaja Italiassa, niin saat välittää jonkun semmoisen niin kuin vinkin tai ohjeen nyt kun sä oot sen kokenut sen siirron siihen maahan ja kulttuuriin, tulisiko jotain mieleen? No se on ehkä tylsä, mutta niin kuin silti niin kuin oikeasti aika tärkeä, että opettelee kieleksi. Kannattaa opetella niin kuin alusta alkaen, kannattaa niin kuin panostaa, että tuollakin oli paljon niin kuin ulkomaalaisia, jotka oli ollut pidempäänkin siellä niin kuin, ja ei oikein missään kohtaa ollut sitä, niin kuin, että sitten se oli semmoisella, niin kuin, että se futis Italia niin kuin, tulee, mutta helpottaa aika paljon niin kuin kentän ulkopuolisia asioita, että sitä ihan niin kuin joka paikassa ei kyllä puhuta. Ehkä Milanossa joo, mutta vähän enemmän puhutaan englantia muuallekin, mutta se on varmaan yksi semmoinen selkeä.
Kyllä. Joo, toi on itse asiassa Niklas Pyyhti oli tässä kans tuossa muutama viikko sitten, vai oliko viime viikolla, niin hänen kanssa kuitenkin puhuttiin ihan samasta asiasta. Hänkin oli jopa vähän yllättynyt siitä, että kuinka huonosti Italiassa tai Boloniassa ainakin puhutaan englantia. Että kyllä se vaan niin kuin, hänellekin onneksi se Italia on tarttunut, mutta se on vaan tosi tärkeä. Kyllä, kyllä. Se vaikuttaa. Se kyllä helpottaa niin paljon ja niin tekee itselleen paljon mukavamman olla niin kuin siitä, että vaikka asiat sais varmasti jotenkin hoitua, mutta on se kivempi, että tietää itse, missä mennään. Niin kuin, että ei ole aina jonkun muun varassa sitten. Kyllä. Hei, se tuli vielä tässä mieleen, nyt kun ollaan paljon puhuttu tästä italialaisesta kulttuurista, niin oliko jotain Italiassa, oliko siellä jotain semmoista, mitä kaipasit Tampereelta? Suomesta tai Tampereelta? No varmaan, en tiedä, ihmisten lisäksi tietysti, mitäköhän, ehkä jotain niin kuin, semmoista Suomen kesä, tietysti kesällä nyt pääsikin Suomeen, että se on mukava ja sitten en tiedä mitäs muuta voisi olla. Ehkä ruisleipä on semmoinen, että se on ihan, sitä ei oikein sieltä löydy. Kyllä, mutta mustaa makkaraa ei tullut ikävä. No joo, itse asiassa, nyt kun sanoit, niin kyllä, kyllä, kyllä sitä täytyy, se on erinomainen. No niin, mutta nyt siitä pääsee nauttimaan kyllä. Senkin edestä. Hei, kiitos, kiva lämmin, kun pääsit vieraaksi keskiympyrää, kiitos ajasta, näyttää, että mies on tällä hetkellä siellä, missä pitääkin, ja hommat rullaa mukavasti. Yes. Kiitos paljon. Kiitoksia vierailusta vaan lämmille. Lauri Alamyllymäki siinä siis edellä oli äänessä. Ja kuten jo alkuun sanoin, niin toivotaan, että kaikki menee hyvin nyt Ilveksessä. Mies pysyy kunnossa, koska kunnossa ollessaan hän on äärettömän hyvä pelaaja Veikkausliigaa. Ja toivottavasti lämmin hienoista otteista saamme nauttia alkavalla kaudella. Jatketaan sitten ja pidetään puhe edelleenkin vahvasti Italiassa, nimittäin otetaan seuraavaksi yhteys Oona Seveniukseen. Hän siis siirtyi HJK:sta AC Milanin paitaan vuoden vaihteessa, on nyt noin kuukauden viettänyt Italiassa. Mielenkiintoisia tarinoita tullaan kuulemaan muun muassa siitä, mitä tapahtui, kun Oona Sevenius ensimmäistä kertaa pääsi tapaamaan Zlatan Ibrahimovicin, hänen seuratoverinsa tuolla AC Milanissa. Mutta otetaan Oona mukaan ja annetaan hänen itse kertoa, miten Italiassa menee ja mitä kuuluu. No eipä tänne mitään ihmeempää, että tänään on ollut vähän pilvisempi päivä, mutta on kyllä kovasti ollut jo niin kuin mulle tuntunut kyllä keväältä paljon, että ihan lauantaina oli 18 lämmintä ja aurinkoista, että mulle oli aivan teepaita sää jo, vaikka muille oli kuulemma vielä talvi. Joo, tänään on ollut pilvinen päivä, voi harmi. Joo, mutta on se parempi kuin mitä mä oon kuullut siellä Suomessa ollut. Vissiin vähän viime aikoina on ollut vähän heikompaa keliä. Niin. Joo, mutta kyllä se tässä tälläkin pikkuhiljaa lähdetään kevättä kohti. Mites sä oot nyt tosiaan sen noin kuukauden verran asunut, laitettiin viestiä silloin ja sovittiin, että katsotaan vähän kun arki lähtee rullaamaan ja sitten jutellaan, niin miten se arki tässä nyt on lähtenyt uudessa ympäristössä pyörimään? No, ihan hyvin, että paljon on niin kuin kuukauden aikana niin kuin asiat mennyt eteenpäin. Et kyllähän se nyt oli tosi iso muutos, että en ehkä vaikka tiesin, että tulee olla iso muutos, niin silti yllätti se tavallaan se kulttuurinen ja kaikki tavallaan. Niin kuin, ja mulla tietenkin vielä on asunut tätä ennen aina niin kuin kotona tuolla Rajamäellä pienessä kylässä ja silleen. Niin iso muutos, mutta nopeasti on myös asiat helpottunut, tai että jos vertaa siihen ekaan viikkoon tai kahteen viikkoon ja sitten, että mitä se on nyt, niin kyllä mä koen, että mä oon sopeutunut tänne hyvin ja mulla on ollut silleen helppoa, että mulla on kivalla paikalla tämä asunto, että on lähellä treenikeskus ja ravintola, missä saa käydä joukkueen, niin kuin, joukkueen kanssa käydään aina treeneen jälkeen ja kauppa. Ja tavallaan, että silleen arki pyörii kyllä niin kuin hyvin, koska on myös aika lähellä kaikki tavallaan, mitä mä tarviin niin kuin päivittäin. Ja sitten sen mukaan, kun tulee vapaa-päiviä tai jotain, niin sitten mä oon käynyt vähän tutustumassa tähän itse kaupunkiin. Mutta ihan hyvin, että kärsivällisesti ja päivä kerrallaan tässä on menty, mutta nyt alkaa ihan hyvin pyörimään hommat. No niin,
hyvä kuulla. Niin tosiaan sanoit, että sä oot tavallaan niin kuin, sä oot kotona asunut ennen tätä, niin nyt sitten tämmöinen pikku hyppäys heti yhteen niin kuin maailman suuremmista metropoleista tyyliin, ja AC Milan on kuitenkin organisaationa jalkapallossa ihan valtava. Miten lähtikö sulla nyt sitten, kun muutit sinne, niin lähtikö sulla siinä kohtaa perhettä mukaan vai ootko tosiaan niin kuin yksin hypännyt tavallaan tuntemattomaan tässä kohtaa? No lähti isä ja äiti molemmat tuli tänne niin kuin ekan viikon ajaksi niin kuin auttamaan tuohon, niin kuin, että saa noin kaikki niin kuin kentän ulkopuoliset asiat niin kuin järjestykseen, niin se oli kyllä, auttoi kyllä mua paljon ja se oli kiva ja olivat sen ekan viikon tässä molemmat ja nyt äiti on tulossa tänne käymään tuossa parin kolme viikon päästä muutamaksi päiväksi vähän kattelee, niin se on auttanut. Ja sitten mä myös jaan mun asunnon muutaman muun meidän pelaajan kanssa silleen, että ollaan näillä omissa huoneissa, mutta jaetaan toi keittiö, niin sieltä on tullut myös paljon apuja niin kuin, tähän niin kuin kentän ulkopuoliseen elämään, niin se on ollut myös hyvä. Hyvä. Hei, ja sitten mä huomasin myöskin tuosta Instagramin puolelta, että tapasit AC Milanin hyökkääjän tuossa, oliko eilen vai milloin laitoit kuvan Zlatan Ibrahimovicin kanssa, niin minkälainen tilanne se oli? No mä sain tästä kyllä kuulla tänään hyvin monta kertaa, kun tää oli hyvin nopeasti tässä joukkueessa ja staffissa levinnyt tää tilanne, kun mä olin pelaamassa tuon U19-joukkueen kanssa ja sitten lähin viimeisenä sieltä treenikeskuksesta, missä on myös se meidän kotikenttä, niin lähdin sieltä viimeisenä ja sitten kävelin siinä yhden staffijäsenen kanssa ja sitten siinä oli auto parkissa siinä treenikeskuksen rakennuksen vieressä ja me käveltiin sitten ohi ja mä katsoin, että ei hemmet, siinä olisi Zlatan siinä autossa ja mä pysähdyin siihen ja mä olin sille kenen kanssa mä kävelin, että siis me käveltiin äsken Zlatanin ohi, että voitko kuvitella, että sillä olisi Zlatania? Sitten se oli silleen, että me sanomaan sille jotain. Ja sitten mä kävelin takaisin siihen auton viereen ja se katsoi siinä niinku puhelin siinä autossa. Ja sitten mä menin siihen niinku ikkunan tai siihen niinku oven toiselle puolelle ja sitten mä niinku odotin, mutta se ei niinku nähnyt mua. Tai sitten se, en tiedä, mutta hän ei niinku nähnyt mua. Sitten mä kävelin taas pois siitä ja mä olin silleen, että ei se nähnyt mua. Mä olin silleen, voiko mä niinku, mitä mä voin tehdä? Ja sitten se oli vaan, ehkä sun täytyy sitten koputtaa siihen ikkunaan. Sitten mä olin vaan, että autokin on niin kallis, että enää mä nyt voi. Sitten se oli vaan, no sit sä et saa kuvaa, niin mä menen kolmatta kertaa siihen auton viereen. Sitten se kattoo mua ja vaan. Ja hän suostui. Otettiin kuva. Olin maailman iloisin ihminen sen jälkeen. Ja tänään kun menin treenikeskukseen, niin kaikki oli kuullut tämän mun tarinan. Ja kaikki oli silleen. Koputit sitten eilen Zlatanin auton ikkunaa. Kyllä, mitä vaan en kuvan takia. Mutta ei ole monella kuvaa, että kyllä oli sen arvosta. Kyllä, ihan varmasti. Oliko uskalsitko tai ehditkö vaihtaa yhtään sanaa siinä Zlatanin kanssa? Sanoitko, että hei, me ollaan itse asiassa joukkuetovereita tai seuratovereita? Mulla oli onneksi noin Milanin kamat päällä, niin se ehkä antoi vähän vakuutus. Mutta mä pystyin sanomaan vaan, että I'm a big fan. Muuta mä en ehtinyt, mutta se oli hieno hetki. Ihan varmasti. Tämä on mahtava tarina ja hyvä, että saatiin se nyt levitykseen, niin leviää Suomessakin tästä eteenpäin ihan varmasti, mutta hyvä, hieno kun kävit, sait kuvaa otettua. Kyllä se kannatti. Kyllä. No, jos mennään nyt sitten vähän ajassa taaksepäin ja katsotaan siirtoprosessia Milanin kanssa, niin kaikki ilmeisesti tapahtui silleen suht nopeasti. Sä kävit kuitenkin Milanin kanssa treenaamassa tuossa vuoden vaihteessa viikon vai olitko 2 viikkoa ja se poiki sitten sopimuksen, oliko näin? No itse asiassa tilanne meni silleen, että mä olin innokkain mielin niin kuin siinä, kun pohdittiin niin kuin ensi kautta siinä loppusyksystä agentin kanssa ja perheen kanssa, niin olin silleen, että kiinnostaisi kyllä ulkomaille lähteä, mutta ei ollut mikään niin kuin pakottava tarve. Mulla oli myös asiat hyvin HIK:ssa, niin mulla ei ollut silleen hätää. Sitten oltiin niin kuin henkisesti valmistauduttiin niin kuin Ruotsiin lähtöön, että joku sieltä seuroista, niin kuin, että oli ollut kiinnostusta. Sitten se tuntui niin kuin semmoiselta luontevalta
tällaisen hyvältä askeleelta niin kuin, korkeammalle. Ja sitten sit yksi päivä agentti soitti, että AC Milan olisi kiinnostunut, että he haluaisivat sinut vierailulle sinne. Ja mä kävin siinä marraskuun puolivälissä. Kävin viikon, tai niin kuin, 5 vai 6 päivää, niin siellä treenaamassa he tekivät ne medical examination, niin kuin, että kaikki, niin kuin, miten sanotaan, että testit on ok, että on, niin kuin, saisi siellä niin kuin, pelata ja treenata, ja sitten treenasin pari kertaa edustukseen ja pari kertaa U19 kanssa. Ja sitten sen jälkeen ne tarjosi sopimusta sinne, ja sitten siellä alettiinkin miettimään, koska en ollut henkisesti ollenkaan valmistautunut niin kuin, ennäkään. Niin kuin, Italia tuntui silleen, aika pelottavasta ratkaisulta. Ja toiseksi mä en pysty niin kuin, oikeastaan vieläkään ymmärtämään, että, niin kuin, että miten, niin kuin, miten tämä siirto oli lähtökohtaisesti mahdollista. Että miten mä pääsen suoraan niin kuin, kansallisliigasta niin kuin, Italiaan tänne näin isoon seuraan. Mut sitten siinä, kun mietittiin, niin tultiin sen tulokseen, että kyllä tämä nyt on semmoinen tarjous, että ei tästä voi sanoa, niin kuin, että ei. Että kyllä niin kuin, kehittyminen on niin kuin, varmaa ja myös niin kuin, varmasti kasvaa ihmisenä ja on niin kuin, semmoinen kokemus, että sitten se oli kuitenkin aika selkeä päätös, mutta kyllä ne asiat meni niin kuin nopeasti, että olisiko vasta joulukuun jossain no, puolen välin paikkeilta jotain, niin vasta silleen, niin kuin, että mä sain tietää, niin olisiko siinä ollut niin kuin 2 viikkoa siihen, että lentolippu oli niin kuin silleen, että 2 viikon päästä oli lähtö. Että kyllä aika nopeasti piti niin kuin kamppeet pakata. Kyllä. No mut silloin kun kävi treenaamassa, niin oliko sulla kuitenkin sitten semmoinen fiilis tavallaan siitä, että niinku, et kyllähän tässä niinku, ympäristössä sä pärjäät. Että ei se nyt varmaan silleen yllätyksenä sitten tullut se siirto ja se sopimustarjous. No ei ehkä, mä lähdin ehkä sinne silleen, niinku sekin tavallaan se aikaisen soiton ja sitten sen vierailun välillä oli tosi lyhyt, olisiko ollut viikko tai puolitoista, niin mä ehkä lähdin sinne enemmän silleen, että no, että käydään nyt niinku, että käydään nyt katsomassa tai silleen. Ja kyllä mulla meni niinku hyvin se niinku viikko, että mä niinku tunsin, että kyllä se niinku meni hyvin, mutta esimerkiksi edustuksen kanssa niin siellä on niinku niin isoja nimiä ja niinku jotenkin tuntuu, että siellä ollaan niinku jotenkin tavallaan, kun sinne koppioon meni, niinku tunsi sen niinku ne egot siinä ympärillä. Että et olihan siinä silleen vaikea silleen, ja niillä oli paljon myös taktistreeniä esimerkiksi, että ei siinä niinku ihan hirveästi saanut tuntumaan sen 2 treenin aikana, mutta ne suoritukset, mitä mä sain, niin kyllä mä niissä niinku koin, että meni hyvin, ja treenien jälkeen mulle, että meni kyllä hyvin. Mutta sitten kun ei ollut yhtään sit valmistautunut siihen, että ne oikeasti niinku löisi sen sopimuksen siihen niinku pöytään, niin kyllä se silti oli, niinku, mä olin todella ihmeessäni sen jälkeen, vaikka mä niinku tunsin, että meni ihan, niinku, ihan hyvin. Kyllä. Nyt kun sä sit tammikuun alussa, kun sä siirryit sinne, niin minkälainen se vastaanotto on ollut? Niin kuin sä sanoit, niin sä asut nytten muutaman muun pelaajan kanssa siinä samassa kämpässä. Onko se sun päivittäinen arki, niin onko se sen U19-joukkueen kanssa vai onko se edustusjoukkueen kanssa? Edustusjoukkueen kanssa treenaan koko ajan ja menen niin kuin heidän ohjelmaan mukaan, mutta olen pelannut tässä nyt 3 peliä tuon U19-joukkueen kanssa. Että uskoisin, että mä pelaan sen U19-joukkueen kanssa niin, kuin niin kauan ennen kuin se valmennus näkee, niin kuin, että ne haluaa niin kuin nostaa mut silleen, niin kuin pelaavaan kokoonpanoon sinne niin kuin, edustuksen kanssa, koska myös siinä U19 on tietenkin tämä ikärajahomma, niin kun mä pystyn siellä pelaamaan ikäni puolesta, niin se on myös mulle ehdottomasti parempi vaihtoehto, että mä saan sieltä 90-vuotiaat kuin sit se, että mä pääsen edustukseen penkille istumaan. Niin tää tilanne on niinku mulle hyvä, ja sitten kuitenkin se mun kehittyminen tapahtuu tossa niinku jokapäiväisessä arjessa, mitä mä saan sit kuitenkin tehdä siellä edustuksen kanssa koko ajan. Niin, silleen mun kannalta tilanne on niinku tosi hyvä, ja no, eka 2 viikkoa, kun mä olin siellä, niin musta tuntuu, että mä en osaa pelaa näin jalkapalloa ollenkaan. Että jotenkin silleen niin kuin, tempo tietenkin, niin kuin, että vaatii, että tottuu siihen. Ja sitten vaikeaa oli se, että kun siellä päävalmentaja ei puhu ollenkaan englantia, vaan pelkästään italiaa, niin se, että ymmärsin, että mitä siinä treenissä pitää tehdä, niin kuin, oli todella vaikeaa. Ja sitten tuli myös joukkueellaiset niin kuin välitön palaute aina, jos suoritus ei mennyt niin kuin
niin hyvin, niin välitön palaute tuli saman tien sieltä, että kyllä siinä eka 2 viikkoa oli silleen, että en tiedä, niin kuin miten tästä nyt päästään tolle tasolle, mutta sitten nyt taas esimerkiksi 1 kuukauden jälkeen, niin mä koen pärjääväni treeneissä oikeasti hyvin, ja tavallaan tietenkin ne samat treenit toistuu, niin tietää, että mitä niistä tapahtuu, ja Italiankin sen jalkapallosanaston alkaa aika hyvin nyt niin kuin silleen hahmottamaan ja tuntemaan itsekin, niin nyt on mennyt kyllä paljon paremmin, mutta alku oli kyllä tosi niin kuin kova kaiken kannalta, että kun ei ole kieltä eikä niin kuin tottunut siihen tempoon eikä tottunut oikein siihenkään, että niin kuin ihan sama mitä tekee, niin aina tulee huuto. Ja sitten toisaalta onneksi mä en ymmärtänyt, että mitä ne huusi mulle. Musta tuntuu, että se on parempi, mutta ei mulla ollut myöskään ikinä mitään ymmärrystä, että mitäköhän ne sanoi. mutta joo, onneksi nyt menee jo paremmin. No hyvä. Mä olin just kysymässä tai mietin sitä, kun sanoit silloin, että ensimmäisen kerran kävit siellä treenaamassa edustuksen kanssa ja tavallaan kun menit sinne koppiin ja tunsit ne egot, niin vieläkö ne egot tuntuu siellä vai alkaako se niinku yhtään pehmene? No ehkä vähän, mutta kyllä mä sanon, että kyllä toi niinku ammattilaisuus näkyy tuolla tosi vahvasti siinä ykkösjoukkueen niinku edustuksessa. Että jos vertaa vaikka sen U19-meininkiin, niin se on kuitenkin tosi paljon enemmän vielä sellaista, niin että jotenkin ollaan niin hyvässä hengessä kaikki kavereita, tiedätkö, silleen, että kyllä siellä edustuksessa niin ainakin mulle niin on ollut tosi iso ero tavallaan se, että se kilpailu on ihan tosi kovaa, ja se kyllä myös näkyy siellä esimerkiksi niin kentän ulkopuolisissa asioissa niin kopissa, niin kyllä musta, niin kuin, kyllä mä henkilökohtaisesti tunnen silleen olevani todella pieni, niin kuin silleen, En välttämättä kauhean niin kuin usein sille aktiivisesti osallistu johonkin keskusteluun, jos se puhuu niin kuin mun vieressä Piemonte ja Aslaan ja tiedät sä jotkut, niin sit mä oon samaa mieltä. Et kyllä se silleen näkyy, mutta sitten toisaalta niin, kuin, niin se myös tuolla menee, että kyllä niillä omilla suorituksilla niin kuin lunastetaan sitä omaa paikkaa niin kuin myös kentän ulkopuolella. Et se on mun mielestä myös tosi niin kuin ehkä iso ero Suomeen verrattuna. Et sen ekan 2 viikon kipun jälkeen, kun mä pääsin niinku hommasta kiinni ja aloin tekemään niinku hyviä suorituksia, niin musta tuntuu myös, että mun niinku arvo tietyllä tavalla muutenkin jo niinku nousi. Et silleen se niinku myös, mikä on mun mielestä, ei mun mielestä edes niinku huono asia, että niinku, et tietenkin jossain määrin niinku on siinä eroja, voisi ehkä tehdä toisinkin asioita, mutta myös mun mielestä se on ehkä tietyllä tavalla oikein, että sit niinku niillä teoilla myös tavallaan tuodaan sitä ehkä omaa persoonaa esiin. Et niinku, mutta kyllä on isoja egoja edelleen, että ei ole se muuttunut ollenkaan. Kyllä. Meillä oli viime viikolla oli Perpa oli keskiympyrässä vieraana ja hänen kanssa just vähän puhuttiin tästä Suomen ja Italian eroista, kun hän on Italiassa pitkään ollut ja just puhuttiin tuosta tuommoisesta niin kuin joukkuehengestä ja joukkuehengen rakentamisesta ja hän just vertasi sitä, että se on hyvin erilaista olla Suomessa pukukopissa kuin olla Italiassa pukukopissa ja sitten hän myös sanoi, että sitten Italiassa voi olla, että jos on, että kaikki ei todellakaan tule välttämättä toimeen keskenään tai ei puhu toiselleen tai välttämättä edes moikkaa kadulla, että se on silleen niin kuin aika raaka maailma voi olla myöskin, että siihen pitää olla tiettyjä henkisiä valmiuksia, että sen niin kuin pystyy käsittelemään. Kyllä, joo, samaan on ehkä itsekin pannut tässä merkille ja mulla on silleen ehkä, mä tykkään tästä mun tämänhetkisestä tilanteesta, kun mä pääsen niin kuin olemaan siinä arjessa koko ajan, mutta mä en ole vielä niin kuin se, joka niin kuin ikään kuin ottaa jonkun pelipaikan tai niin kuin jotenkin silleen, että mulla on silleen, mä pääsen niin kuin pikkuhiljaa totuttelemaan siihen niin kuin tilanteeseen, koska niin kuin vielä mä en ole niin kuin oikein semmoisen minkään niin kuin raastantuna vihan kohteena, koska mä en vielä uhkaa kenenkään pelipaikkaa, mutta tää onkin hyvä, kun täältä mä tuun pikkuhiljaa. Kyllä. No Se U19-joukkue ja se sarja, mitä sä oot nyt pelannut, niin millä tavalla sä vertaisit niitä pelejä ja sitä sarjaa esimerkiksi vaikka kansalliseen liigaan? No mä oon nyt 3 peliä siellä pelannut ja 2 ensimmäistä peliä on niinku ollut, että siinä U19 menee silleen myös niinku vähän samantyyppisesti kuin Suomessa, että kärkiseurat on tosi kovia ja sitten niin kuin on myös niin kuin iso sit väli taas sit sinne, jos verrataan niihin niin kuin häntäpääseuroihin. Ja siinä on niin kuin Juventus, Rooma, Milan ja Inter on niin kuin se kärkinelikko. Ja sitten sen jälkeen tulee sellainen pikkuväli ja sitten sieltä tulee
esimerkiksi Fiorentina, ketä vastaan pelasin sen ensimmäisen pelin, ja sitten Hellas Verona, joka oli tämä niin kuin mun toinen peli siellä. Että on sellaisia keskitason joukkoja, ja ne pelit oli mun mielestä ehkä niin kuin tietyllä tavalla verrattavissa kansallisen liigan peleihin, ehkä tavallaan sellaiselta niin kuin yleiseltä niin kuin tasoltaan, mutta se peli on niin kuin erilaista, koska ainakin tässä U19, tai varmasti korostuu tässä U19-ikäluokassa, niin se peli ei ole niin kuin kollektiivisesti niin kontrolloitu tai semmoista, niin kuin, jos puhutaan vaikka pallonhallinnasta. Mutta sitten tavallaan se ikään kuin tempo on paljon kovempi ja tavallaan se tilanteen vaihto ei tule hirveästi ja sitten nopeus millään. Ja sitten mun mielestä yleinen pelikovuus, esimerkiksi tuomarit antaa pelata tosi kovaa koko ajan, että ei paljon vapareita tule. Niin siinä mun mielestä niin kuin tulee isoja eroja. Ja sitten nyt viimeisin peli tuossa eilen oli Juventus vastaan, niin sitten se oli taas niinku aivan toista tasoa kuin mitä noin kaksi edellistä peliä. Et varmaan yksi kovimmista peleistä, mitä on niinku pelannut, että jotain maajoukkuepelejä voi ehkä verrata, mutta niinku, et tosi niinku yksilötaito korkea ja sitten niinku semmoinen yleinen niinku tilanteihin niinku kovuus ja sitten tavallaan se, miten niinku reagoidaan tilanteisiin. Et ehkä Suomessa, jos mä mietin vaikka HIK-KuPS-pelejä, niin ne on ollut niinku kovia, mutta se on ehkä silleen niinku kollektiivisesti tietyllä tavalla paremmalla tasolla, että niinku, ne on selkeämpiä ne pallonhallintajaksot ja mikä ehkä sitten laskee tavallaan sitä tempoa vähän, koska sitten taas vaikka tuossa Juventus-pelissä, niin se tilanne vaihtui koko ajan niin nopeasti, että se kasvattaa sen tempoa, mutta ei se ehkä kollektiivisesti niinku, ole välttämättä parempaa niinku peliä. Mutta kyllä mä koen, että ihan ehdottomasti niinku, esimerkiksi eilen peli oli tosi kehittävä mulle ja tollaisia pelejä niinku, kun pelaa, niin varmasti kehittyy paljon. Ja sitten myös ne, vaikka ne edelliset pelit, ne vaikka ne on niin kovia kuin tämä Juventus-peli, niin kyllä mä silti koen, että niinku vaikka kansan liigan verrattuna ne on niinku yhtä kovia ainakin. Tai silleen, että koen, että on ollut kehittäviä, mutta en tiedä siitä, että millaisia tota ne ihan häntäpää seurat on. Että siinä varmasti tulee iso ero verrattuna vaikka eiliseen peliin. Kyllä. Onko ollut jotain muuta semmoista, mikä on, kaikki tulee sulle tavallaan niin kuin aika lailla uutena, mutta onko se ollut jotain semmoista, mikä olisi yllättänyt tosi paljon, joko niin kuin jalkapalloilulliset asiat tai sitten ylipäätään tuossa kulttuurissa? No, jos mennään kulttuuriin tai tähän, niin ensinnäkin mun mielestä on tosi yllättävää se, että tuossa edustusjoukkueessa on yli 10 ulkomaalaista pelaajaa. Ja esimerkiksi kaikki videopalaverit on pelkästään italiaksi. Ja kaikki treenit on pelkästään italiaksi. Että, niinku, että se kieli on niinku tosi sellainen niinku hallitseva, että se niinku pitää oppia, että sä selviydyt siellä. Ja sitten toinen kulttuurinen, vaikka ei varmasti ole niinku yllätys, mutta on itselleni monta kertaa niinku silleen pitänyt laskea rauhassa 10. Et niinku, ei, kun on tottunut siihen, että mä tiedän niinku kuukautta ennen, mitä tapahtuu. Niinku. Ja nyt en tiedä, että niinku, samana aamuna voin niinku, tulee viesti, että taksi hakee sut tos 3 tunnin päästä ja sä menet lääkäriin. Mä olin sille selvä, että tässä 3 tuntia ennen tuli tieto. Ja sitten mä menin sinne lääkäriin ja mä ymmärrän, että eihän mä tiedä siis mitään muuta kuin sen, että taksi haki mut. Että eihän mä tiedä, niinku, että mitä mä täällä teen. Että niinku, tällaisia, et ei ole niin tiedä, että se kiire asioiden kanssa. Et on pitänyt niinku, opetella hetkessä elämistä kyllä tosi paljon, että ja sitä, että ei välttämättä tiedä, että mitä tulee tapahtumaan, mutta kyllä sitten jossain vaiheessa kertoo. Että ne on ainakin kulttuurisesti tullut kyllä, pitänyt opetella. Joo, mutta se on ne tulee ajan kanssa tietenkin oppii noin tollaiset asiat, koska tunnistan sen myös itsessäni, että tavallaan, että kun on semmoinen ihminen, että haluaa tietää asiat hyvissä ajoin, eikä tykkää välttämättä yllätyksistä tai arjen muutoksista hirveästi, niin se on hankalaa, kun niitä alkaa yhtäkkiä tulee päivittäin. Siis ehdottomasti, ja sitten jotenkin niin kun, mä oon huomannut myös sen, että jos mulla on vaikka joku asia, mihin mä tarvitsen vaikka vastauksen, niin kun mä kysyn, niin se ei tule niin kun samalla sekunnilla, eikä samana päivänä, eikä välttämättä saman viikonkaan aikana, mutta sitten kuitenkaan ne ei myöskään tykkää välttämättä siitä, että sä kysyt kauheasti. Että pitää vaan niinku astua siihen kulttuuriin sille, että nyt mä oon täällä. Ja niinku, yrittää ottaa se vaan sille, että ei tätä ainakaan ressata mistään. Sen kun vaan menee. Mutta kyllä se on alkanut niinku sujuu paremmin. Mutta tietenkin aluksi, kun on niinku muutenkin 1000 kysymysmerkkiä tuossa pään päällä, niin sitten se oli silleen vaikeampi. Mutta nyt menee jo paremmin. Kyllä. Täällä meidän chatin puolella Thermal Tom
laittoi hyvän viestin, tai tässä lukee vaan, että Aslaniksi Aslanin paikalle. Niin mä halusin kysyä sulta, koska teillä on paljon ihan jäätävän hyviä pelaajia, ihan maailman huippupelaajia, mutta totta kai toi Kosovare Aslan nyt varmaan nousee sieltä, hän on niin tunnettu, ei pelkästään niin kuin tavallaan naisurheilija, vaan niin kuin urheilija ylipäätään, mainoskasvo ties missä ja näin poispäin, mutta ennen kaikkea loistava pelaaja, niin voisin kuvitella, että on aika semmoinen tavallaan etuoikeutettu fiilis, kun on semmoinen pelaaja, mitä säkin oot varmaan kattonut vuosikaudet eri arvoturnauksissa, ja nythän yhtäkkiä on siinä vieressä, istuu penkillä pukukopissa, niin se on, voin vaan kuvitella, mikä se fiilis on. Joo, kyllä se oli ekan päivän, kun mä menin tässä testiä, tai siis vierailu, kun mä olin siellä, niin siinä, kun mä tulin sinne, niin osa kävi kättelemässä. Aslani ei tullut niin kuin kättelemään. Mä olin vaan, että mä ymmärrän. Sitten jossain vaiheessa reeneissä ehkä puolessa välissä, kun mä tein silleen vähän parempaa suoritusta, että ne varmaan yllätty, että mä olinkin ihan niin kuin hyvä pelaaja, niin sitten seuraavan juomataulua se tuli esittäytymään, hän on Aslani. Mä olin vaan, enpä tiennytkään nimeä. Että se oli jo niin kuin juhlava hetki. Ja nykyään niin on se kyllä mä niin kuin seuraan hyvin tarkkaan, niin kuin mitä se tekee ja miten se tekee. Ja että on kyllä niin kuin etuoikeutettu olla nimenomaan saada seurata niin läheltä niin kuin niin hyvän pelaajan niin kuin toimintaa. Ja sitten mun mielestä niin kuin se on ollut niin kuin hieno nähdä, että myös niin kuin Aslani on tosi niin kuin lähestyttävä ihminen. Että niin kuin että hänellä kuitenkaan se niin kuin iso maine, mitä hän kantaa, ja niin kuin silleen, niin se ei kuitenkaan niin kuin näy silleen negatiivisella tavalla. Niin kuin. Siitä totta kai hänellä on niin kuin oikeuksia ehkä, mitä toisilla tietyllä tavalla ei ole, mutta sitten se myös niin kuin lunastaa sillä omalla tekemisellään tavallaan ne oikeutensa silleen, että on kyllä hieno, yritän ottaa oppia. Joka kerta, jos pääsen riistää pallon, eli joka kerta ehkä kahdesti, mitä on onnistunut, se on ollut mahtavaa. Ihan varmasti. Onko sulla, jos mietit niin kuin nuorempana, tai et sä nyt vieläkään mikä ikäloppu on, mutta tavallaan niin kuin nuorempana, niin ketkä pelaajat sulla on ollut semmosia esikuvia, mitä sä oot ihaillut tai kattonut ylöspäin tai miettinyt, että tolta pelaajat mä haluan ottaa jotain. Onko Aslani yksi niistä vai ketä ne on ollut? No, Aslani on kyllä itse asiassa. Siis etenkin nyt viime näiden kisojen jälkeen, näiden eurojen jälkeen, niin kuin silloinhan mä en todellakaan tiennyt, että millään olisi ollut mun vaihtoehto. Niin kuin, millään tavalla pystynyt kuvittelemaan sitä. Ja mä muistan, kun mä olin kotona, että vitsi, se on kyllä hyvä pelaaja. Tossa on kyllä niin hyvä pelaaja, jonka takia se oli niin kuin vielä jotenkin uskomattomampaa. Että sitten niin kuin parin kuukauden päästä mulla on yhtäkkiä tilanne, että mä saatan kyllä sen kanssa samassa joukkueessa. Että mulle se on esimerkiksi Aslani on ollut yksi semmoinen pelaaja, ketä on kyllä seurannut ja katsonut niin kuin ihailen hänen tekemisiä. Ja muuten, niin mulla ei ehkä niin kuin naisjalkapalloista ollut sellaista niin kuin, ehkä ihan semmoista selkeää. Niin kuin, että mä oon vaan niin kuin yleisesti niin kuin seurannut kisoja ja niin kuin tsemppäreitä ja tällaisia, mutta et ei ehkä silleen ihan semmoista pelaajaa on ollut, että sikäli aika, jos pitäisi niinku yksi nimetä, niin nimeisin varmaan Aslanin, niin aika kummallinen tilanne, että sitä ollaan nykyään samassa joukkueessa. Kyllä. Mainitsit kans tuosta kielen opiskelusta, ja itse asiassa just ennen sua meillä oli Lauri Alamyllymäki vieraana, joka oli pari vuotta Venetsiassa, niin hänkin, mä pyysin lopuksi häneltä, että jos hän saisi niinku välittää jonkun vinkin sulle, joka oot nyt kuukauden ollut Italiassa, niin hänkin nosti tämän kieliasian. Että tavallaan, että hän sanoi, niin kuin, että ei voi liikaa korostaa sitä, että se kieli on semmoinen asia, että niin kuin, minkä oot nyt jo huomannutkin tässä parin viikon aikana siellä tai kuukauden aikana, että se pitää vaan yrittää ottaa haltuun mahdollisimman nopeasti, että pääsee sekä treeneissä että myös niin kuin yleisesti pukukopissa ja elämässä niin kuin sisälle. Joo, ehdottomasti. Mä en vielä ole silleen varsinaisesti niin kuin alkanut opiskelemaan sitä, mutta niin kuin esimerkiksi nyt kun niin kuin aika hyvin
osan ton niinku jalkapallosanaston semmoset niinku yksittäiset lyhyet ohjeet tai niinku mitä nyt pelissä vaikka sanotaan niinku, niin ne kun alkaa tuntea, niin se jo auttaa ihan hirveästi, mutta et kyllähän se niinku kaikki asiat oikeastaan hoidetaan niinku sillä kielellä, niin kyllä varmasti niinku jos tai kun sen kielen sit jossain vaiheessa oppii, niin sillä myös niinku kentän ulkopuolella ja kaikkialla niinku se vaan kaikki sujuu paremmin, että jos voisin nyt saada niinku sellaisen, niin olisin toivonut, että olisin opiskellut italiaa koulussa. No mutta Duolingo puhelimeen ja 10 minuuttia päivässä sitä, niin... Niin mä latasin sen vierailun jälkeen, että sillä ollaan menty. No mutta siitä se lähtee ja niin. Totta kai kun sitä kuitenkin sitä kieltä tulee päivittäin siinä koko ajan, niin kyllähän se varmaan alkaa aika hyvin tarttuukin. Kyllä, ainut vaan, että ne puhuu niin... Vitsin nopeasti. Se on niin intensiivistä keskustelua, että mä niin kuin ekat lauseet on niin kuin mukana ja sit mä putoon. Mutta pikkuhiljaa. Kyllä. No nyt jos ajatellaan, niin sä aika lailla elät sitä semmoista niin kuin jalkapalloilijan ihan niin kuin unelmaa siinä mielessä, että siirto AC Milaniin, mikä on yksi maailman suurimmista jalkapalloseuroista, niin jos niin kuin mietit sun haaveita joskus nuorempana tai silloin, kun esimerkiksi aloitit jalkapallon pelaamisen, niin onko sun haave ollut aina jalkapalloammattilaisuus ja onko niin kuin jalkapallo ollut aina sulle se juttu? On. Siis aivan niin pienestä kuin muistan, niin mä oon huudellut kaikkialle, että minusta tulee maailman paras pelaaja. Et se on kyllä ollut ihan silleen kristallin kirkas kyllä koko ajan mulla, mutta en mä ehkä rehellisesti ottanut ajatella, että tulee niin kuin näin nopeasti. Niin kyllä tämä aikamoinen sille hyppäys oli. Ja oon kyllä nauttinut siis ihan todella niin kuin paljon tästä. Et niin kuin mun arki on kuitenkin ollut ennen tätä niin kuin tosi silleen, vaikka mä oon koko ajan mennyt niin kuin jalkapallon ehdoilla, mut niin kuin välimatkat niin kuin treenien ja koulun kanssa niin kuin, ja sitten se, nimenomaan se koulunkäynti ja tavallaan kaikki, niin se on ollut kuitenkin tosi hektistä koko ajan se niin kuin arki. Ja nyt yhtäkkiä, kun mulla ei olekaan enää muuta kuin treenit, jotka on tuossa 10 minuutin kävelymatkan päässä ja sitten mun pitäisi vähän yrittää opiskella tässä itsekseni, niin kyllähän se on niin kuin ollut, että olen kyllä tykännyt ja silleen jotenkin siistiä päästä toteuttaa sitä niin kuin nyt jo, ja on kyllä niin kuin nauttii joka hetkestä. Että kyllä mä olen ehkä itsekin yllättynyt, että miten tässä niin kuin tilanteessa ollaan nyt, mutta hyvä, että ollaan. Ja voisin kuvitella, että, tai toivoisin, että tämä on tavallaan esimerkki kaikille myöskin tytöille, jotka pelaa jalkapalloa ja haaveilee siitä, että sä oot näyttänyt, että se on mahdollista. Se ei ole aina ollut sitä, jos naisjalkapalloa mietitään naisten futista, niin se ei ole ollut aina mahdollista naisilla haaveilla siitä ammattilaisuudesta edes. Mutta nyt se on tavallaan, sä oot tehnyt siitä konkretiaa ja monet muut on pystynyt tekemään siitä konkretiaa, niin se on tavallaan hienoa, että myös niin kuin oikeasti naisilla on mahdollisuus tehdä sitä ammatiksi. Toivottavasti myös joskus tilanne on niin, että ei, Suomessa on tällä hetkellä kaksi seuraa, missä sitä pystyy ammatikseen tekemään, mutta toivotaan myös, että kansallinen liigakin nousee sille tasolle, että se on laajemminkin mahdollista. Kyllä, ja sitten ehkä toivon myös, että niin kuin toimin esimerkkinä niin kuin siinä, että mä oon kuitenkin pelannut tosi kauan, aloitin Rakessa ja pelasin siellä kuitenkin niin kuin aika kauan, ja sitten seuraavaksi NISS, missä pelasin useamman vuoden, ja sitten niinku, että ja silti mä oon vasta 18, ja mä oon niinku tavallaan jo täällä, tai silleen niinku esimerkkinä siitä, että ei tarvitse olla missään huippuakatemiassa heti alkuun, et voi niinku saavuttaa jotain, niinku, tai päästä vaikka saada tämmöisen mahdollisuuden, että niinku, siinä mä kans niinku toivon, että moni nuori saa niinku semmoista uskoa siihen omaan tekemiseen, että ei se kato sitä, että mistä sitä niin kuin lähtee, että mihin voi päästä. Niin, jokainen löytää sen polkunsa vähän eri tavalla yleensä. Et se ei tarkoita sitä, että kaikkien olisi pitänyt käydä vaikka HJK on kaikki ikäluokat. Otetaan nyt HJK esimerkkinä, mutta mikä tahansa. Suomessa on kuitenkin paljon hyviä seuroja, niin jokainen rakentaa sen oman polun.
Nimenomaan just se, ja sitten munkin polku varmasti tämä niin kuin silleen, että ei todellakaan niin kuin olisi kaikille sopiva, ja eikä se niin kuin ole myöskään ollut semmoinen niin sanotusti rakennettu, vaan sitten ollaan menty aina tilanteen mukaan, ja silleen, että et tota, nimenomaan silleen sen oman niin kuin tilanteen kannalta vaan, niin sitten kaikki on kyllä silleen mahdollista, että ei tota, tavallaan ne lähtökohdat ja kaikki, niin ne ei tarvitse olla niin kuin jossain upeissa elokuvissa joskus on, että lähdin 3-vuotiaana akatemiaan. No ei, eikä nyt 3-vuotiaana, mutta siitä toivon, että moni tota, myös saa uskoa sille omaan tekemiseen. Kyllä. Hei, tota, mä rupean kohta päästää sua tästä jatkaa muita iltatoimia. Kiinnostaa vielä vähän kysellä. Milano on käsittääkseni ihan ok plus kaupunki. Niin mitä, ootko ehtinyt nauttimaan vielä siitä yhtään? Sanoit tuossa aiemmin, että vähän vapaa-päivinä ehtinyt käymään siellä, mutta miltä on vaikuttanut toistaiseksi muodin mekka? No, on kyllä todella iso. On kyllä isompi kuin Rajamäen lähde ja silleen Helsinkikin vähän kalpenee tässä rinnalla kyllä. Mutta joo, mä oon yllättävän paljon silleen, niin kuin, että mun siis nämä, ketkä asuu tuossa samassa asunnossa, jotka on ollut täällä kuitenkin esimerkiksi tämä yksi on ollut vuoden, niin on ollut niin kuin, siis todella yllättynyt, että miten mä oon löytänyt näin lyhyessä ajassa niin semmoisia, mitä he ei ole ollenkaan tiennyt, että tässä niin kuin lähellä esimerkiksi on. Mm. Että mulla on tullut tämmöinen niin kuin perinne, että mä lauantai-aamuisin on käynyt tuossa semmoisella isolla torilla, kun mä löysin ihan sattumalta sen yksi päivä, niin se on ollut tosi kiva, noin hedelmätori. Ja sitten siellä on kaikki kirpputorit sun muut, että se on ollut mun mielestä kiva. Ja sitten olen käynyt tuossa keskustassa, jo tuntuu niin isolta, että mä aina välillä uskaltaudun sinne, mutta en ole kauhean monta uskaltanut lähteä. Ja silleen niin kuin hitaasti katsellut sellaisia niin kuin kohteita. Mutta musta tuntuu hauskalta se, että jos mulla on niin kuin vapaa päivä, niin musta tuntuu, että mä lähden niin kuin lomamatkalle tavallaan. Että sitten kun mä kävelen siellä, niin mä en voi uskoa, että mä asun täällä. Että kyllä mun on turistiolo ollut hyvin paljon tässä nyt, mutta se on ollut kiva. Et mä pikkuhiljaa tutkin, mutta tämä on niin iso paikka, että mun täytyy välillä vähän hengitellä vaan tässä omassa asunnossa. Kyllä, mutta kyllä mä luulen, että niin pitkään kun sulla on toi turistifiilis, niin kannattaa nauttia siitä. Niin pitkään kun se kestää, koska voisin veikata, että jossain vaiheessa sekin kaikki muuttuu sitten arjeksi. Joo, me päästiin yksi päivä joukkueen kanssa. Niin kuin miehet tavallaan niin kuin kutsui meidät katsomaan niin kuin heidän peliä sinne San Sirolle. Ja se oli kuitenkin mun ensimmäinen kerta siellä ja ensimmäinen kerta isossa pelissä. Ja sitten päästiin semmoisen loungeen ennen sitä. Ja sinne sitten mä olin aivan siis silmät suurina koko ajan ottamassa kuvia. Ja sitten kaikki muut oli silleen, kun ne on ollut siellä monta kertaa, mä olin vaan silleen, rauhoitu nyt. Se oli uskomatonta. Sä olet lapsi ensimmäistä kertaa lelukaupassa. Siis. Monta kertaa on verrattu tällä samalla esimerkillä. Viimeksi tänään sitten Zlatani asiasta. No mutta hei, ei se ole väärin nauttia elämästä. Sitä minäkin. Mä aion ainakin nauttia. Voi muut tehdä mitä haluaa, mutta mä ainakin hehkutan koko ajan. Hyvä. Hei, täällä vielä tuli viestiä ja lähetetään paljon terveisiä tsemppiä sulle sinne ja toivotaan kaikkea hyvää tulevaa ja mä päästän sut tästä jatkaa iltapuuhiin, mutta oli tosi kiva, että pääsit vieraaksi, pääsit kertoa sieltä sun kuulumisia ja toivottavasti haluat tulla joskus toistekin, niin jatketaan sitten tästä, mihin nyt tällä kertaa jäätiin ja sovitaan, että teet vaikka sen debyytin nyt sitten tässä välissä. Joo. Joo, se on kiva, että debyytti tehdään, niin sitten voidaan palata tunnelmiin, mutta oli tosi kiva olla. Joo, hyvä. Kiitos kun olit ja ei muuta kuin kaikkea hyvää sinne ja nähdään tulevaisuudessa. Kiitos, samoin. Moi. Yes. Moi moi. Näin, siinä saatiin mahtava vierailu myöskin Oona Seveniukselta. Kaikkea hyvää vain Oonallekin Italian suuntaan ja hommat on ainakin lähteneet mallikkaasti käyntiin ja Oona kyllä täysin siemauksin nauttii tuosta elämästään uudessa kotimaassa ja kotikaupungissa. Ja toivotaan, että hommat lähtevät rullaamaan siihen malliin, että pian nähdään Oona myöskin AC Milanin edustusjoukkueen riveissä tekemässä debyytin. Ja otetaan sitten uudestaan yhteyttä Italiaan ja kysellään, että
mites ne egot nyt siellä kopissa, onko Oona ottanut muita kiinni, mutta jäädään seurailemaan ja toivotaan tosiaan kaikkea hyvää sinne. Tässä oli tämänkertainen Keskiympyrän Antti. Oikein paljon kiitoksia, että olit mukana ja muista ottaa Keskiympyrän kanava haltuun Twitchissä osoitteessa twitch.tv/keskiympyrä ja myöskin Twitteristä löytyy paljon infoa sieltä näet, milloin seuraavia jaksoja on tulossa. Mutta nyt tässä kohtaa ei muuta kuin oikein paljon kiitoksia seurasta ja nähdään ensi kerralla. Moi moi!